Jodi. Tässä on tämän greyboxingin tyylinen juttu. Tästä tulee toinen kenttä ja tästä näkyy sitten hieno näkymä, että minne verran pitäisi mennä. Ja no, tuolta ei näy nyt mitään. Siinä on sitten jotain. Ties mitä, vaikka iso lasinpala edessä tai jotain semmoista. Tässä on ylipättävä kanjoni. Ui. Muljetaan eteenpäin. Oho, täällä on rikkoutunut silta. Mystinen A-posettava verra ja möntti taivaalle. Ei nouse silta millään. No, käydään ton luona, niin aha. Sieltä tuleekin sudenkorento vai kärpänen, niin mikä onkaan. Korjaa meille sillan. Physics. No, tämmöisiä pomppusieniä tuli. Sitten mennään yli tosta ja voi! Nyt olen täällä. No, ei se mitään. Me päästään ylös. Kaikki messit ovat oma tekemiä. Tarkkasilmäinen huomaa tuollaisen suoraan alas osoittaman varjon, että tulee kun verran hyppää. Suoraan Super Mariosta kopioitu. Voitit pelin.